FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi. Tästä entinen valioliigapelaaja Danny Murphy uskoo tietävänsä, miksi Manchester Unitedin keskikenttämies Paul Pogba ei ole pelannut omalla tasollaan. Juventuksesta 105 miljoonalla eurolla vuonna 2016 hankitulta Pogbalta odotetaan hyviä suorituksia etenkin hyökkäyspäässä, mutta niitä ei ole viime aikoina nähty. Se johtuu osittain roolista, jossa hänet on määrätty pelaamaan, ja pelaajista hänen ympärillään, BBC:n Match of the Day-ohjelman asiantuntijana toimiva Murphy sanoo. Unitedin manageri Jose Mourinho tarvitsee joukkueeseensa tasapainoa ja yrittää edelleen etsiä parasta avauskokoonpanoaan, hän lisää. Luen myös Murphyn mukaan Unitedilta löytyy niin paljon lahjakkuutta hyökkäyssuuntaan, että aika ajoin Pogba joutuu pelaamaan alempana. Ranskalaisen on myös päästävä samalle aaltopituudelle Arsenalista hankitun Alexis Sanchezin kanssa. Pogban on pitänyt tehdä töitä saadakseen selville, mitä Sanchez tekee leikatessaan keskelle ja mihin hän siinä kuviossa mahtuu. Hänen on opittava muokkaamaan peliään ja löydettävä omaa tilaa. Kaikki se on vaikuttanut siihen, millainen vaikutus Ranskan maajoukkuepelaajalla on otteluihin ollut, ei ainoastaan hänen maaleihinsa ja syöttöihinsä, vaan myös hänen laukauksiinsa ja hänen luomiensa paikkojen lukumäärään. Liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.